No niin, se olisi taas kauhuleffa vinkin vuoro. 12.10. Kuolleiden aamunkoitto, eli Dawn of the Dead. Tämä on se 2004 vuoden elokuva. Tämä ei ole se George A. Romeron vuotta 78, koska se nyt oli. Tämä on se uusi versio. Voi sanoa, että ensimmäisellä kerralla kun katsoin tämän, niin jotenkin en tykännyt niin paljon. Tässä on muun muassa näitä juoksevia zombia. Olin semmonen vanhan koulukunnan, että tykkäsin zombielokuvista, missä zombit laahustaa hitaasti, eivätkä juokse. Mutta sitten kun katoin uudemman kerran, niin sitten mä jollain tavalla tykästyin tähän. Ihan eri tavalla. Suosittelen, on jännittävä verinenkin. Eli Kuolleiden aamunkoitto, Dawn of the Dead, vuodelta 2004. Mukavaa päivää kaikille.